Hyvää synttäriäitä. Tämä on tällainen pikainen yhdenoton video. Aloitetaan pianolla. Cheers. Neljäkymmentäkahdeksan ja puoli vuotta oot nostanut poikaasi suosta. Voisit hieman jo hellittää, Jonni melkein jo selviää. 41 ja puoli vuotta oot auttanut siskooni suotta. Päivi menestyvä aikuinen on, melkein veljensä veroinen. Hei äiti, sua tänään juhlitaan, juomaa kannetaan ja parhaalle kaadetaan. Oi Anja, sä kuljet minne vaan, seuraa Ainiaan. Suu ilo ja Ei mitään hetua, mä en edes rajaa näitä tätä sukua. Ketä nää on? Tuula saavin päälleen tipahti, mamma pelastaa riittää. Jääpuikko ja Pekka silmään tähtää, onneksi vierestä viertä. Utukamäelässä hukkuu voitat, pappa pauha ja hiusta sun pinnalle kauhu. Voi hyvää päivää, mikä perhe ei näe edes loppu. Anja-Pekka tulitikuaski ja Jalosempöjän rajauja. Mitä seuraa? Mitä luulisit? Kulmakaarevat hiukset humahti, kun Aski laakista naamalle suhahti. Kappari on vielä siskot koulutyötä parasta. Grillikylillä mukaas lahjat lintsaan opasta. Aurinko hellii 600 nekkarin kone ja Ganes lauraa. Tää on elämä. Sisaruksen kuljuntilä kaaha ja yhdessä laulaa. Voi äiti. äiti, sua tänään juhlitaan, juomaa kannetaan ja parhaalle kaadetaan. Oi Anja, voit kulkea minne vaan, sua